Vaan. Ohi. Olihan. Pidä vaan se pullo. Älä vielä. Palaa vaan. Ammun nyt kun sen pullosta niin päästään elpumaan. No niin, Eppo, silmät kiinni. Ei anna periksi. Raku. Niin sä ammut oikein. Tekee tahalteen. Pari reikää on kyllä ottanut. Ei tunnukaan. Saatana osu yhteen pullo, kun joka kerta on tullut tänään. Ammun Rakun oikeesti sitten kun mä kuvaan. Meneekö? Ei kun ammut tohon kaulaan. Siis kaulaan, on pullon kaulaan. No perkele ammu kaulaasta, kun vedät tuo pullo. Joka kerta on osunut tänään, niin ammut tuo pullo. Pysti suorassa vie, niin sivuttaan ei voi heilua. Kyllä siitä tipahti. Hyvä Eemeli. Laita silmät kiinni. Ei laita vaan käden silmään, ettei sattu silmiin mitään. Nyt osuu. Ammu jo kaulaan. Älä heilu. Sä lähti. Se oli siinä. Katopä sirpaleita. Se oli napakymppi. Se oli napakymppi. Joka kerta Rakulla on sun